Mennään. Minne mennään? Mennään metsään. Morjesta, moi. Olen täällä pienessä metsässä, lähimetsässä. Ja tuosta menee sopivasti polkuun. Mennäänpä siis sinne. Tarkoituksena olisi tehdä ruokaa. Joo, tuolla näyttäisi olevan suojainen paikka. Mennäänpä siis sinne. Ai niin. Unohin esitellä. Mulla on täällä matkakaveri myös mukana. Hei! Tulehan esittäytymään tähän mun videolle. Mulla on tällainen kaveri täällä. Leo. Sitten näkyy aika paljon lunta näinkin isoksi koiraksi. No, tulehan. Mukana mulla tässä on nuudeleita, 2 kananmunaa, trangia. Ei kun hetkinen. Mitä se sisältää tai mitä tää minun trangia sisältää, niin lähdetään katsomaan vähän tarkemmin. Tässä on ihan perinteinen trangia tällä tavalla. Tää neste on mulla tällaisessa entisessä käsidesipurkissa, jolloin mun ei tarvitse tässä pienessä sylinterissä pitää sitä nestettä. Ja se on muutenkin helppokäyttöisempi ja pystyy tällä tavalla hygienisemmin käyttämään noita välineitä. Ja vettä tuossa sivulla. Suojaisa paikka näyttäisi tässä olevan. Leirintään siis tähän. Joo, miten trangia kasataan? Ensin tähän tulee pohjalle tämä. Vesi on lisätty. Kun vesi kiehuu, ruvetaan keittää kananmunia. Jotta tietää, että miten kuumaa se on, niin se alkaa olemaan lämmintä. Lisätään kananmunat. Kananmunat lisätty. Nyt alkaa olemaan sissiruoka valmis. Pitäähän nämä. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, miten te olette tottuneet pesemään trangian. Niitä on erilaisia tapoja, mutta joo, kertokaa ihmeessä. Astiatkin vielä pestä. Ei ole mitään ravintolatason ruokaa, mutta ainakin tällaiseksi sissiruoksi käy hyvin. Alkaa ruoka kyllä maistumaan erittäin hyvin. Ollaan nyt täällä lähimetsässä. Hei Leo. Leo! Tulehan nyt. Tehdään vähän ruokaa.